Taaleri julkaisi tänään Q2-tuloksensa. Haastattelussa toimitusjohtaja Peter Ramsay. Peter, tervetuloa. Kiitos. Aloitetaan vaikka Q2 kuulumisilla. Julkaisesti tänään aika reippaastikin odotukset ylittäneen tuloksen sekä niin liikevaihdon ja tuloksen osalta, ja kasvu tuli myös aika reippaasti niin vertailukautoonkin nähden. Niin kommentoitko lyhyesti, että miten teidän mielestä tämä kvartaali sujuu? No, tämä oli erinomainen vuosineljännes ja totta kai jos miettii sitä tuloksen kertymää, nythän se tuli sijoituksista hyvin pitkälle, niin sehän on semmoinen stokastinen tuloerä, eli sä et aina voi ennalta tietää, että milloin jotain tapahtuu, ja toki meille sattui nyt niin, että me tehtiin se Turun Toriparkin jälleenrahoitus, siinä me kirjattiin arvonnousua, sitten me myytiin meidän loput meidän infrarahastosta, siitä tuli tuloutuvoittoa. Me siirrettiin tämä hankekehitysportfolio, myytiin se sinne SolarWind 3 rahastoon, siitä kertyi voittoa. Ja sitten Metsä kolmosrahaston tämä myynti, niin vaikka me oltiin kirjattu osa siitä tuottosidonnaisesta palkkiosta, niin loput kirjattiin nyt, niin tälle vuosineljännekselle tuli aika paljon. Tosin pakko sanoa, että sehän kuuluu siihen meidän bisneksen luonteeseen, että meillä on nyt eri tuloeriä, että on jatkuvia tuottoja, ne tulee näistä rahastoista ja niistä hallinnointipalkkioista, ja se tulo määräytyy tietysti sen mukaan, että kuinka paljon on hallinnoitavia varoja. Sitten meillä on tuottosidonnaiset palkkiot. No, tuottosidonnaiset palkkiot tulee, jos me onnistutaan siinä sijoitustoiminnassa, ja taas jos me onnistutaan siinä, niin me todennäköisesti voidaan lanseerata uusi rahasto vähintään saman kokoisena kuin se edellinen. Että nämä on jollain tavalla linkitettynä kuitenkin yli ajan. Ja sitten meillä on garantian vakuutuspreemiot tai takauspreemiot, niin toki niissäkin on nähty yli ajan kasvua. Ja sitten viimeisenä on sijoitustuotot, ja kun me kuitenkin sijoitetaan näihin rahastoihin, mitä me hallinnoidaan, niin jos ne menee hyvin, se tuo sijoitustuottoja. Sitten meillä on näitä suoria sijoituksia, ja totta kai idea on, että nekin tuottaisi, niin meillä on niin 4 tuloerää, jotka nyt sitten kvartaalittain, jotkut on tasaisia, toiset vaihtelee, ja nyt Q2 tosiaan sattui, että meillä tuli aika iso rysä näitä sijoitustuottoja, mutta ehkä tätä pitää tarkastella pitkällä aikavälillä ja katsoa, että nämä on aika tasaisia nämä tulovirrat näistä jokaisesta 4, jonka mä mainitsin. Niin pääomarahasto vielä on niin näistä tuottosidonnaisista ja palkkioista ja sijoitustuotoista oikaistuna niin tappiollista liiketoimintaa, ja niin kuin aikaisemmin näissä haastatteluissa usein puhuttu, niin se olisi tarkoitus saada nyt muuttumaan tämän uuden SolarWind 3 rahaston lanseeraamisen myötä. Vihdoinkin saatiin nyt ulos se, päästään puhumaan vähän numeroista, niin miten sä itse näet tämän myynnin? Myynti lähti käyntiin meidän mielestä ainakin hyvin, 290 miljoonaa ensimmäinen sulkeminen, niin miten, ootteko itse tyytyväinen? Joo, se on varsinkin niin kuin Aktian voi nostaa tähän nyt, että he on suoritunut äärimmäisen hyvin siitä ja saatu todella hyvin sijoittajia Suomesta mukaan siihen. Ja nyt seuraavaksi niin kuin tämä kansainvälinen myynti ottaa suuremman roolin tässä, kun mennään eteenpäin. Mutta ehkä se on just tämän tyyppisen rahaston kokoon juoksemisessa, niin se on tärkeää, että sä teet sen first closing, eli ensimmäinen sulkeutuminen, vanhat sijoittajat tulee mukaan, sitten siirretään se hankekehitysportfolio siihen, ja se on tavallaan se näyttö sinne maailmalle, että tässä on tämä sijoittajaporukka lähtenyt mukaan, ja lähdetään sitten sieltä kartuttamaan sitä. Että tosi tärkeä juttu, ja niin kuin mainitsit, niin tämä pääomarahastot, ne on ollut rakennusvaiheessa, kasvuvaiheessa. Bio on aika uusi meillä, Bio ei ollut parisen vuotta sitten, ja nyt siinäkin on rahastoja, toista mietitään. Ja tämä pääomarahastoliiketoiminta on vähän semmoinen, että sä otat etupeltoon niitä kuluja, ja sitten sä hallinnoit niitä varoja, ja hallinnoit niitä mahdollisimman hyvin, niin sä saat niitä tuottosidonnaisia palkkioita, ja voit lanseerata uuden rahaston. Että sä oot ihan oikeassa siinä, että nyt tässä pitäisi tulla niinku muutos siihen, kun me saadaan varoja tuonne SolarWind 3. Just näin. Sanoitkin tuossa itse, että Aktian myynti oli aika hyvällä tasolla. Se oli, oliko 160 miljoonaa, vähän reilu, tai reippaasti yli puolet kokonaismyynnistä, niin odotatteko te, että teidän oma myynti lähtisi tästä niin kuin tavallaan voimakkaammin vetämään, eli myynnin painopiste siirtyisi enemmän teidän omaan myyntiin? Se menee juuri näin. Eli Aktian kanssa niin kuin sovittiin nimenomaan niin, että etupeltoon heidän kanssa tehdään, mennä siihen first closeen, ja sitten se vetovastuu siirtyy meille. Ja sen takia meillä on solmittu niitä kumppanuuksia maailmalla, jotka sitten toimii meille tämmöisenä capital introduction tyyppisesti. Ja sitten meillä on oma myynti, joka kattaa niin kuin tämän tier 1-kentän Suomessa, ja sitten ehkä tämän lähimarkkinan, mutta sen pidemmälle meidän resurssit ei riitä, että me tarvitaan sitten apua siihen. Ja tähän tulee olemaan pitkä prosessi tämä
ennen kuin tämä rahaston niin kuin viimeinen closing on, että sinne menee sitten hyvinkin vuoden 2025 puolelle lopulta se, mutta se ei estä sitä rahastoa toimittamasta siitä, mitä se tekee, eli edistetään niitä hankkeita, luvitetaan ne ja sitten tähän päätöksiä, että sijoitetaanko niihin. Muissa pääomarahastoissahan teillä on siellä biopuolella on yksi uusi rahastosuunnitteilla, kiinteistössäkin yksi uusi tuote, niin pystytkö vähän avaamaan, että mikä näiden tilanne ja kehityskaari on tällä hetkellä? Joo, no siinä biossa tosiaan, niin kuin aikaisemmin sanoin, että me koetaan, että siinä on tämmöinen ekosysteemi syntymässä ja me on törmätty todella paljon kiinnostaviin yhtiöihin, mutta ne on alkuvaiheen yhtiöitä. Meillä ei ole ollut semmoista instrumenttia, mihin me voidaan sijoittaa siihen. Ja siitä tämä ajatus on kummunut, että me ollaan kuitenkin, me nähdään, että ekosysteemi on syntymässä, siellä olisi tilaus tämmöiselle aikaisen vaiheen siemensijoituksia tekevään rahastoon, ja siinä me haetaan niin kuin ankkurisijoittajia, että se on tekeillä. Ja sitten kiinteistöpuolella niin se on haastava se markkina, ja nyt tietysti mielikuvituksella ei ole varmaan rajansa, että mitä voisi tehdä, mutta se markkina sinänsä ei ole nyt otollinen, että ihmiset ei niin kuin rientämässä kiinteistömarkkinoilla, mutta se ei tarkoita, että siellä voisi tehdä fiksuja sijoituksia. Päinvastoin se ehkä nimenomaan tämä markkina luo sen mahdollisuuden, ja sen tyyppisiä tuotteita me haetaan sinne. Jos siirrytään seuraavaan taalarin tulovirtaan, eli näihin tuottosidonnaisiin palkkioihin ja sijoitustuottoihin. Tehän olette viimeisen noin 1,5 vuoden aikana tehnyt aika paljonkin niin kuin merkittäviä tuottosidonnaisia palkkioita ja sijoitustuottoja vanhoista rahastoista ja myöskin niin kuin tasesijoituksista. Niin onko nämä sujunut suurin piirtein niin kuin te olette olettanut, vai onko tuotot ollut huonompia, parempia kuin sijoitushetkellä ehkä ajateltiin? No tietysti mä voin vaan katsoa, että mitä jos joku rahasto lanseerattiin, että mikä silloin oli tuottotavoite ja miten se toteutui, niin totta kai on semmoisia, jotka on mennyt paremmin, sitten on niitä, jotka on mennyt huonommin. Keskimäärin on päästy varmasti siihen niin kuin, tuottotavoitetasoon, että metsähän nyt oli hyvä esimerkki siitä, että se oli varmasti enemmän kuin mitä oletettiin, kun sijoitettiin siihen 10% nettoirri on niin kuin kuitenkin tämän tyyppisestä omaisuuserästä se on erittäin hyvä tuotto, että siitä ei niin kuin kieltämään. Ja sitten on myöskin rahastoja, jotka taas on suoritunut huonommin, mutta ehkä se oleellisen viesti on se, että toi on osa meidän liiketoimintamallia. Eli nämä on linkitetty toisiinsa ja se tuottosidonnaisen palkkion, totta kai jos sulla on vain yksi rahasto, niin silloinhan se on niin kuin ajallisesti, että milloin sä siitä luovut, niin se tulee tai ei tule. Nyt meillä on useampia rahastoja, että se kierto toivon mukaan on tasaisempaa tulevaisuudessa. Ja mitä tulee näihin sijoitustuottoihin, niin meidän niin kuin strategian mukaisesti, niin kuin tämä WasteWise nyt on hyvä esimerkki siitä, että me halutaan nopeuttaa sitä meidän bioteollisuuden ylösajoa, ja tämä sijoitus ei sopinut meidän biorahastolle, mutta me mielellään sijoitettiin tähän, koska me nähdään, että tässä on tähän kestävän kehitykseen linkitettyjä asioita, ja totta kai muovinkierrätys on niin kuin siinä osana sitä, että ehkä enemmänkin hyväksyy sen, että meillä on näitä eri tulolähteitä, me toimitaan, tämä on se meidän liiketoimintamalli, ja näin ollen, jos me tässä onnistutaan, niin sitten sen pitäisi myös tuottaa osakkeenomistajille hyvää. Minkälaisia odotuksia niin kuin sijoittajalla pitäisi sitten olla esimerkiksi näiden niin kuin nykyisten sijoitusten tuottopotentiaalista? Jaa, mä oon itse ollut sijoitusmaailmassa niin pitkään, että mä luulen, että kirja-arvo on aika hyvä niin kuin lähtökohta sille, ja sitten jos niin kuin luottaa siihen, että me voidaan jalostaa sitten jotain hyvää, niin sitten se ehkä tuo jotain ylimääräistä, mutta myöskin kirjanpitokäytänteiden ja muiden takia, niin se on ehkä hyvä lähteä siitä, että se kirjanpitoarvo nyt kertoo aika paljon siitä, että minkä arvoinen tämä tavara on, joka meillä on taseessa. Siirrytään seuraavaksi Garantiaan. Siellä taas liikevaihto jatko kasvua reippaastikin vertailukauteen verrattuna. Samalla varmasti järkevää odottaa, että uusi myynti ei ole enää ihan samalla tasolla kuin mitä se oli viime vuonna tähän aikaan, mikä tietysti selittyy puhtaasti sillä, että jos ei asuntolainoja myönnetä, niin ei niille myöskään niin paljon takauksia tarvita. Niin miten pitkään, tietäen tämä niin kuin jaksotusdynamiikka siellä liikevaihdon osalta, niin miten pitkään te näette, että liikevaihto voi vielä jatkaa kasvuaan, niin vaikka myynti pysyisikin, sanotaan tästä joku sen vuoden niin kuin aiempaa heikompana? Totta kai siinä on selkeä korrelaatio yli ajan. Et niin kuin sanoit, että ne jaksotetaan ne preemiotulot, ja jos asuntokauppa kroonisesti pysyy alemmalla tasolla, niin totta kai se vaikuttaa, koska mä en usko, että me niin kuin sillä tavalla voidaan kasvattaa meidän markkinaosuutta
Viime vuonna se oli jännä, että kun tämä ensimmäinen nytkäydys tuli, niin itse asiassa meidän uusi myynti kasvoi vielä. Eli silloin oli selkeä tilaus tälle tuotteelle, mutta totta kai jossain vaiheessa silloin vaikutusta. Ehkä se on niin kuin enemmän meidän kannalta se, että me tiedetään yli ajan on kuitenkin olemassa tarve ensiasunnon ja toisasunnon ostajille, ja heillä on tarve tämmöiselle takaustuotteelle, että enemmänkin se, että me pysytään siinä kurinalaisuudessa, mitä tulee näiden takausten myöntämisessä, koska se sitten, tuossa on aika pitkä häntä, eli jos sä jonain vuonna innostut ottamaan sellaista riskiä sisään, mitä sä et välttämättä halua, niin se ei, siitä ei kyllä hyvää koidu, jotenka mä sanoisin, että siinä on olemassa korrelaatio yli ajan, se tulee viiveellä, mutta sitten taas toisaalta niin tuloksen teon kannalta niin yhtä tärkeä on se, että sä oot kurinalainen siinä takausten myöntämisessä. Aivan. No jos sitten sijoitustuotteen tilanne, tietysti Garantia on muiden vakuutusyhtiön tapaa kärsinyt viime vuosina jonkun verran tästä niin matalasta korkotasosta, kun se sijoitussalkun allokaatio on aika vahvasti painottunut sinne korkosijoituksiin, niin onko tämä korkojen nousu jotenkin nyt muuttanut Garantian lähestymistä tai sijoitusstrategiaa tai ehkä laajemminkin niin kuin liiketoimintastrategiaa, että onko tällä ollut näihin asioihin mitään vaikutusta nyt, kun koroista taas pitkästä aikaa saa niin kuin järkevää tuottoa? Joo, no ehkä sen liiketoimintastrategian ei sinänsä. Totta kai siihen vaikuttaa sitten moni asia, että mihin tuotteisiin kannattaa ylipäänsä mennä ja mihin kannattaa tarjota takauksia. Siihen jopa regulaatio voi vaikuttaa siihen. Nyt mä en puhu niin kuin vakuutusyhtiön regulaatiosta vai jostain muusta regulaatiosta, mutta se on niin kuin asia siinä erikseen. Mutta se, että jos sä katsot sijoitustuottoja, niin totta kai se, että yhtäkkiä saa niin kuin korkomarkkina on taas hengissä ja sä saat sieltä tuottoja, niin sehän on hyvä asia yli ajan, koska se kuitenkin koko ajan saat preemiota sisään, sun pitää sijoittaa se. Silloin hyvä vaikutus. Siihen niin kuin riskinottohalukkuuteen siinä sijoitussalkussa, siihen ei ole tullut muutosta. Se on mun mielestä meidänkin kannalta se on hyvin perusteltua, että me ostetaan hyviä tai sijoitetaan hyvin bondeihin suurin osa siitä salkusta jos markkina sitten korjaa alaspäin, niin tavallaan se tarkoittaa vain, että se potentiaali niin kauan kuin se on vielä kuranttia tavaraa, niin se potentiaali sitten kasvaa, että sitten tulee niin kuin viivästyksellä sitten meille takaisin. Me ollaan ihan samalla tavalla jatkettu sen tarkastelua kuin aikaisemmin, mutta se on tietysti, kun sä sijoitat pääosin korkoinstrumentteihin, niin saat kuitenkin tuottoa sille sitten, kun se korko nousee. Kiitos Peter haastattelusta. Kiitos.